Vuoden 1980 Lake Placidin talvikisojen suurmäen olympiavoittaja Jouko Törmänen on siis kuollut. Törmänen edusti Suomea arvokisoissa vuosien 1974-80 välillä ja vaikutti kilpauransa jälkeen lukuisissa mäkihypyn luottamustehtävissä niin kotimaassa kuin ulkomaillakin. Jouko Törmäsen side mäkihyppyyn ei katkenut elämän missään vaiheessa. Kansainvälisen hiihtoliiton mäkikomitean puheenjohtajana hän oli tuttu näky mäkihypyn arvokisoissa sekä Keski-Euroopan mäkiviikolla. Parhaiten Törmänen kuitenkin muistetaan vuoden 1980 Lake Placidin talvikisojen suurmäen olympiavoittajana. Jouko Törmäseltä me odotamme nyt samanlaista hyppyä kuin ensimmäisellä kierroksella. Toipperhän hyppäsi toisellaan 114,5, sai 132,5, on kärjessä 262,4. Nyt pitäisi tulla jälleen sellainen 115 metrin leiskautus, ponnistus paikallaan. Ilmalento on rauhallinen ja hyvä. Ja pituuttakin kertyy, siinä tulee melkeinpä uusi mäkiennätys. Jokkeri Törmänen on tänään taistelemassa jopa kultaisesta mitalista. Jossakin vaiheessa sinne kilpailun jälkeen niin ihmettelin itsekin, että kun ei ole minkäänlaista tunnetta oikeastaan, vaikka on niin kuin saavuttanut päämääränsä urheilussa. Jäin jälkeenpäin sitä muistelee monesti kyllä mielelläänkin. Olin ollut jo monissa kisoissa ja tunsin, että tämä on ehkä viimeinen mahdollisuus mulle onnistua ja ylipäänsäkään päästä tämmöisiin suuriin kisoihin. Muistan vielä hyvin, kun ajattelin itse, että nyt tiukkana loppuun asti, että ei löysitä missään vaiheessa. Ja se meni sitten hyvin. Ja yksi asia tästä mäkihypystä, mikä on aika mielenkiintoista, niin on se, että kuinka paljon ihminen kerkii ajattelemaan tuommoisen hypyn aikana. Siinä melkein kerkee koko elämän kerta pyörähtää läpi yhdessä hetkessä.